Eli jännittävä tilanne siinä mielessä, että oliko sitten vähän ajatus luopua Herrasta ja mennä vain oman mieltymyksen mukaan, eikä oltu valmiita menemään sitä tietä, minkä Jumala oli asettanut niiden käymään läpi, koska ne olivat olleet tottelemattomia, ei kuuliaisia Jumalan sanalle, Jumalan tahdolle, vaan epäjumalan palvelu, kaikki muut tuli tilaan, niin heidän oli käytävä se polku loppuun asti. Mitä se merkitsee tänä päivänä meille sitten? No, ajattelen tätä maata, Ruotsin maata, kaikkia kohta sallitaan. En sano mitään profeettia, mutta mielessä tulee kaikki, että pitääkö jonkun pahan sitten tai jonkun järkytyksen koetella tätä maata, että kansa pikkusen säpsähtäisi ajattelemaan, että missä me mennään, miksi näin sallitaan, miksi lakipykälät sallii tämän ja tuon tällä tavalla. Joo, en sitä kyllä toivo, mutta ajattelen, että voi hyvänä aika, että miten saada kansa sitten kurintaa, kansa tottelemaan, miten ne saataisiin kääntymään Jumalan puoleen. Onhan tässä maassa, kiitos Jumalalle, paljon seurakuntia, jotka rukoilee ja paljon hyvää työtä tehdään ympäri maata, eri kieliryhmiä ja kirkkoja, jotka julistavat tällä tavalla, että täällä profeetat taistelivat, jotkut profetoivat miellyttäviä asioita, että ei mitään hätää, kyllä se tästä menee. Ja se on julmaa tämä poliittinen taistelu, kun tuolla rintamalla, kun vaalitkin on syksyllä, niin ne yrittää kansaa taputella joka puolelta, että no, tehkää nyt näin ja tehkää näin, ja saatte sitä ja tätä tuota. Mutta sitten ei kumminkaan vielä tiedetä, minkälainen lasku kaiken päälle tulee sitten, miten tapahtuu. Ja pieni yhteenveto tässä, että kansakunta kohtaa ongelman. Sinä ja minä, ehkä me on ongelma, mitä me kohtaamme. Varmasti jokaisella jotakin isompaa tai pienempää. Mutta Jumala kumminkin haluaa, että kansa menisi eteenpäin ja vapauteen ja että tulisi helpotus elämään siihen tilanteeseen, mikä meillä on. Mutta joskus meillä on vain käytävä se tilanne läpi loppuun asti, niin kuin Kaijakin mainitsi tuossa ja minä eilenkin siitä puhun, niin se on mentävä läpi ja sitten huomaamme, että ai niin, mehän selvittiin tästä rukoillen Jumalan luotaen ja toimien ja tehden parhaan mukaan päätöksiä ja ratkaisuja niihin tilanteisiin. Valheprofeetolla ei ollut oikea sanoma. Jumalan sallima tie oli kuljettava loppuun asti, läpi asti. Sitten tulee Jumalan ratkaisu ja mitä kansa oli oppinut siitä, kun oli käynyt asioita läpi. Oli oppinut tietysti, että näin ei tehdä seuraavan kerran, vaan toimii oikealla tavalla ja menemme Jumalan johdatuksessa eteenpäin. Eli se olisi se viisas tie ja oikea tie. Haluan täältä lukea vielä täältä Johanneksen evankeliumista. Täällä on ihanana lupaus, Pyhän Hengen lupaus. Johanneksen evankeliumi 14. Tämä minä olen teille puhunut ollessani teidän tykönänne, mutta puolustaja Pyhä Henki, jonka Isä on lähettävä minun nimessäni, hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Eli se opettaa sinua ja minua. Joskus viikoittain muutama kerran niin lähtee ovesta ulos ja luulee, että kaikki avaimet on mukana ja kännykät mukana ja sitten menee vähän matkaa, niin yhtäkkiä tulee mieleen, että ai niin, sehän piti vielä ottaa. Niin mä niin tulee kiitos niille, Pyhä Henki muistutti sitä, että laitapa sekunto tai soita sinne tai ota tämäkin vielä mukaan. Niin mä luotan ne arkipäivässä siihen, että Pyhä Henki muistuttaa. Ja varmasti Pyhä Henki muistuttaa meitä myös siinä vaelluksessa, siinä minun elämässä, seurakunnan ryhmän elämässä ja toimia. Että me voimme luottaa siihen apuun tänä päivänä. Ja ei ollenkaan mitenkään pyyhitä profeettoja pois, vaan profeetatkin puhuu tänä päivänä. Minä ainakin uskon siihen, että se puhuu ja ilmoittaa tiedon sana, viisauden sana ja tällä tavalla ja muistuttaa sanan kautta meille asioita tällä tavalla, että voisi olla enemmän profeetallisuutta seurakunnan keskellä, niin sitä seurakunnasta tulee valtava voima, vaikutus sillä tavalla. Mulla on täällä pieni muistinpano tästä, että mikä huolestuttaa ja murehduttaa hengen. Ja on myös sellainen, mikä sammuttaa hengen toimintaa meidän uskoihin keskuudessa seurakunnan keskellä. Että vihan kautta ja tämmöinen suuttumus, niin se voi sammuttaa ja murehduttaa henkeä sillä tavalla huolestuttaa, että hei, että eikä meissä olekaan, emmekä olekaan niin sellainen pyhä paketti, mikä meidän pitäisi olla, vaan voi tulla katkeruutta, se vihan kautta ja suuttumuksen kautta sammuttaa tai huolehduttaa. Ilkeys ja pahan suopa ja kateus, vastenmielinen, vastahakoinen, suvaitsemattomuus ja kritiikki, kosto,
kiivaus ja tuimuus, viha ja kapina ja mustasukkainen ja hyökkäysjuoru ja ivallinen huomautus ja kovuus ja kireys ja lujuus, niin nämä voi huolestuttaa, murehduttaa pyhän hengen meissä, sinussa ja minussa, tai niin, että kaikki olemme saman niin kuin sateenvarjon alla vähän, että se voi vaikuttaa, jos tällainen pääsee vallalle meissä, vaikka meissä pitäisi olla se pyhän hengen mullistava voima, mikä paljastaa asioita. Sitten mikä sammuttaa hengen myös on tällainen pelon ilmaisu, se tulee niin kuin pelkona. Huoli, pelko, epäilys, ujous ja arkuus. No mehän tietysti jotkut, meidän suomalaiset, me ollaan kyllä ujoja ja arkoja, mutta niin, kai se henki antaa joskus voimaa siihen, että voimme olla rohkeitakin, mutta niin, jos on liialle, että en minä osaa mitään. Ja niitähän kuulee silloin tällöin, että en minä osaa mitään, enkä voi mitään, enkä ei minusta ole mihinkään, mutta pyhänkin haluaa kuitenkin seuraavana keskellä pukea ihmiset siihen voimaan, rohkeuteen. Mennään julistamaan tuonne ihmisten keskuuteen ja missä ihmisiä liikkuu. Tällainen horjuva, kahden vailla oleva taikausko, takaisin vetäytyvä, yksinäisyys, helposti loukkaantuva, rauhattomuus, vähäpätöinen pelkuruus, epäilevä ja masentunut ja ylpeys ja kopeus ja kaikki nämä, niin ne voi vaikuttaa ja sammuttaa hengen. Tietysti kun tämä lukee, niin ajattelin, että tästähän tulee rimakauhu, eihän minä läpäise yhtään mistään mihinkään. Mutta niin, tämä on kyllä sama kaikille, että minullekin, älkää vaan luulko, että minä selviän näistä, vaan kyllä se joskus rima rupeaa vapisemaan minunkin kohdalla. Mutta tätä pyhänkin haluaa kumminkin, mutta puolustaja pyhänkin, jonka hän on lähettänyt minun nimessäni. Hän opettaa sinua, minua, meitä. Eli se on lohduttava tietää, että pyhänkin. Eli se on niin kuin valtava ase, kun ajatellaan, että uskontoja on monenlaisia tässäkin maailmassa ja kaikenlaisia, mutta meillä on vielä pyhä henki sitten, kun me olemme heikkoja ja tunnemme, että ei tästä tule mitään. Niin silloin pyhä henki voi tehdä nopeasti muutoksia. Amen. Amen. Rohkeutta vaan teille ja ollaan kuuntelulla, mitä profetia sanoo, mitä profeetan sana sanoo, mitä Jumalan sana, joka on profeetallinen, sanoo. Ja joskus se voi yhtäkkiä, että se vaan avartuu. Mäpäs näytän teille sen kohan tässä näin. Mä olin tässä Jeremia 22, mä olin kerran tässä, onko se 5 vuotta sitten käytiin Kanariassa, Espanjassa, Kai ja minä ja Niina, ja minä kävelin siellä ja rukoilin siellä ja katselin yhtäkkiä aamuista, niin katson sanan täältä, Jeremia 22 ja 50, tämä on vuonna 2004. Jeremia 22 ja 26 ja 27. Ja tässä lukee näin vielä niin kuin huvittavaa, ajattelin, että voi hyvänen aika. Ja minä heitän sinut ja sinun äitisi, jonka on sinut synnyttänyt vieraalle maalle, missä te ette ole syntyneet ja sinne te kuolette. Mutta maahan, jonne heidän sielunsa halaa ja palata, sinne he eivät palaa. No niin, mä ajattelin, että voi hyvä, nämä on Suomesta tullut ja on heitetty Ruotsin maahan ja täällä me sitten eletään ja kuollaan ja eikä me enää halua mennä takaisin sinne Suomen maahan. No niin, se oli vuonna 2004, 20. helmikuuta. Mä merkannut vielä muistiin, että näin sanakin voi koskettaa sinun, kun sä luet sanaa. Joku, mikä tulee voimakkaasti, että rohkeutta vaan sanan tutkintaa ja uskovin yhteyteen. Amen.